Hyvää iltapäivää täältä Dallas, Texasista. Nyt jälleen kerran vuoro pienelle kirjakatsaukselle. Nyt on elokuun 16. päivä. Ja ilma täällä Texasissa edelleenkin on päivittäin lähes 40, mutta ei anneta sen haitata. Nyt löysin erittäin mielenkiintoisen kirjan ihan uunituoreena paikallisesta kirjakaupasta. Kirjan nimi on Ahead of the Curve ja kirja kertoo englantilaisen tämmöisen journalistin 2 vuoden MBA-tutkinnosta ja elämästä Harvard Business Schoolissa. Se mikä tekee tästä mielenkiintoisen on tietysti se, että Harvard Business School on rankattu maailmalla erittäin korkealle ja tämä nyt sitten kertoo siitä ihan todellisesta tilanteesta ja elämästä, miten siellä sitten se opiskelu sujuu ja millä tavoin ja minkälaisia ihmisiä hänen vuosikurssillaan oli. Erittäin mielenkiintoinen ja ostin saman tien kun näin tämän kirjan tuolla Barnes & Noble liikkeessä. Nyt työn kannalta on tässä viimeisen 2 viikon aikana tehty tämmöistä globaalia teknologiakartoitusta ja yksi aihe, joka nyt sitten on ikään kuin noussut uudeksi erittäin fokusoituneeksi teemaksi omassa elämässä on tämä ohjelmisto, liiketoimintamallit, software business models ja tilasin itse asiassa tämmöisen kirjan kuin New Business Models for the Knowledge Economy. Kirja oli listattu 2007, maksoi aivan tajuttomasti melkein $100 ja se tuli eilen ja täytyy sanoa ihan suoraan, että olin erittäin pettynyt. Mikä tarkoittaa lähinnä sitä, että nykyinen kirjoittelu liiketoimintamalleista ei ole ajan tasalla ja siinä on tietysti sitten mahdollisuus tehdä korjauksia. Tämä sama asia liittyy oikeastaan tämmöiseen kirjaan kuin Michael Cusumano The Business of Software. Michael Cusumano on pitkän linjan ohjelmistoliiketoimintojen tutkija. Häneltä on tullut useampia kirjoja sekä yhteiskirjoituksella ja muissa. Ja tässä on yksi semmoinen mun oman alueen niin kuin perusopus pitkäaikaisesti kirjoitettu kuin Japan Software Factories. Eli mitenkä japanilaiset melkein 20 vuotta sitten yrittivät tuotteistaa tai tekemään ohjelmistokehityksestä tuotannonomaisen. Tämä on nyt semmoinen aihealue, jota tulee jatkossakin nyt tutkimaan lisää. Mikä liittyy ohjelmistoteollisuuteen sinällään, niin toinen kirja, joka tuli jo aika pitkän aikaa sitten, niin on tämmöinen kuin Secrets of Software Success. Management Insights from 100 Software Firms Around the World. Tämäkin on jo ikävä kyllä vähän vanhahtanut, että tämä on tehty 2000 ja nyt kun miettii näitä uusia ohjelmistomalleja, niin nehän on muuttunut ihan merkittävästi viimeisemmän 2 vuoden aikana, kun mennään näihin SaaS-malleihin. Sitten Microsoft-ekosysteemistä, mä olen aikaisemmin tästä kirjasta maininnut Partnering with Microsoft. Tämä kirja tuli 2 vuotta sitten ulos. Tästä mä sanoisin sen verran, että nyt koska 2005 Microsoftin organisaatio muuttuu vuosittain ja tämä kirja tavallaan alkaa olla jo sitä vanhattanutta tietoa joltakin osin. Tietysti pääperiaatteet edelleenkin toimii hyvin. Tämän lisäksi on paljon erilaisia kirjoja. Tässä on sellainen kuin Eric Sink on the Business of Software, mikä on sellainen erittäin hyvä kirja. Sitten jos haluaa erilaisia esseitä näistä asioista lukea niin ohjelmistokehityksestä ja tuotannosta, niin on Joel Spolskin kaikki kirjat. Tämä on The Best Software Writing One. Sitten toinen on tässä, joka on tavallaan samaa sarjaa. Hyvää iltapäivää täältä Dallas, Texasista. Nyt jälleen kerran vuoro pienelle kirjakatsaukselle. Nyt on elokuun 16. päivä ja ilma täällä Texasissa edelleenkin on päivittäin lähes 40, mutta ei anneta sen haitata. Nyt löysin erittäin mielenkiintoisen kirjan ihan uunituoreena paikallisesta kirjakaupasta. Kirjan nimi on Ahead of the Curve ja kirja kertoo englantilaisen tämmöisen journalistin 2 vuoden MBA-tutkinnosta ja elämästä Harvard Business Schoolissa. Se mikä tekee tästä mielenkiintoisen on tietysti se, että Harvard Business School on
rankattu maailmalla erittäin korkealle, ja tämä nyt sitten kertoo siitä ihan todellisesta tilanteesta ja elämästä, miten siellä sitten se opiskelu sujuu ja millä tavoin ja minkälaisia ihmisiä hänen vuosikurssillaan oli. Erittäin mielenkiintoinen, ja ostin saman tien kun näin tämän kirjan tuolla Barnes & Noble liikkeessä. Nyt työn kannalta on tässä viimeisen 2 viikon aikana tehty tämmöistä globaalia teknologiakartoitusta, ja yksi aihe, joka nyt sitten on ikään kuin noussut uudeksi erittäin fokusoituneeksi teemaksi omassa elämässä, on tämä ohjelmisto, liiketoimintamallit, software business models, ja tilasin itse asiassa tämmöisen kirjan kuin New Business Models for the Knowledge Economy. Kirja oli listattu 2007, maksoi aivan tajuttomasti melkein $100, ja se tuli eilen, ja täytyy sanoa ihan suoraan, että olin erittäin pettynyt. Mikä tarkoittaa lähinnä sitä, että nykyinen kirjoittelu liiketoimintamalleista ei ole ajan tasalla, ja siinä on tietysti sitten mahdollisuus tehdä korjauksia. Tämä sama asia liittyy oikeastaan tämmöiseen kirjaan kuin Michael Cusumano The Business of Software. Michael Cusumano on pitkän linjan ohjelmistoliiketoimintojen tutkija. Häneltä on tullut useampia kirjoja sekä yhteiskirjoituksella ja muissa, ja tässä on yksi semmoinen mun oman alueen niin kuin perusopus pitkäaikaisesti kirjoitettu kuin Japan Software Factories, eli mitenkä japanilaiset melkein 20 vuotta sitten yrittävät tuotteistaa tai tekemään ohjelmistokehityksestä tuotannonomaisen. Tämä on nyt semmoinen aihealue, jota tulee jatkossakin nyt tutkimaan lisää. Mikä liittyy ohjelmistoteollisuuteen sinällään, niin toinen kirja, joka tuli jo aika pitkän aikaa sitten, niin on tämmöinen kuin Secrets of Software Success, Management Insights from 100 Software Firms Around the World. Tämäkin on jo ikävä kyllä vähän vanhahtanut, että tämä on tehty 2000, ja nyt kun miettii näitä uusia ohjelmistomalleja, niin nehän on muuttunut ihan merkittävästi viimeisemmän 2 vuoden aikana, kun mennään näihin SaaS-malleihin. Sitten Microsoft-ekosysteemistä, että mä oon aikaisemmin tästä kirjasta maininnut Partnering with Microsoft. Tämä kirja tuli 2 vuotta sitten ulos. Tästä mä sanoisin sen verran, että nyt koska 2005 Microsoftin organisaatio muuttuu vuosittain, ja tämä kirja tavallaan alkaa olla jo sitä vanhattanutta tietoa joltakin osin. Tietysti pääperiaatteet edelleenkin toimii hyvin. Tämän lisäksi on paljon erilaisia kirjoja. Tässä on sellainen kuin Eric Sink on the Business of Software, mikä on sellainen erittäin hyvä kirja. Sitten jos haluaa erilaisia esseitä näistä asioista lukea, niin ohjelmistokehityksestä ja tuotannosta, niin on Joel Spolskin kaikki kirjat. Tämä on The Best Software Writing One. Sitten toinen on tässä, joka on tavallaan samaa sarjaa, missä kerrotaan ohjelmistokehityksestä. Tämän lisäksi minulla on tietysti mieletön määrä kaikennäköistä muutakin. Tässä on Facts and Fallacies of Software Engineering, Robert Glass, joka on tutkinut näitä isoja katastrofeja ohjelmistokehityksen osalta. Sitten tämmöinen kuin Steve Tuckin Return on Software. Eli kyllä materiaali löytyy, mutta tästä uusimmasta trendeistä ei oikeastaan paljon mitään. Ja siinä tietysti sitten erittäin hieno mahdollisuus minun kaltaisille kirjoittajille. Ei muuta kuin Dallas vaikenee. Palataan taas asiaan. Hei! Kerrotaan ohjelmistokehityksestä. Tämän lisäksi minulla on tietysti mieletön määrä kaikennäköistä muutakin. Tässä on Facts and Fallacies of Software Engineering, Robert Glass, joka on tutkinut näitä isoja katastrofeja ohjelmistokehityksen osalta. Sitten tämmöinen kuin Steve Tuckin Return on Software. Eli kyllä materiaali löytyy, mutta tästä uusimmasta trendeistä ei oikeastaan paljon mitään. Ja siinä tietysti sitten erittäin hieno mahdollisuus minun kaltaisille kirjoittajille. Ei muuta kuin Dallas vaikenee. Palataan taas asiaan. Hei!